Kullervo Manner, tuleva SDP:n puheenjohtaja, eduskunnan puhemies ja Suomen diktaattori, syntyi pappisperheeseen vuonna 1880 Kokemäellä. Hänen isällään oli useita eri papin virkoja eri puolilla maata, mutta pääosan nuoruuttaan Kullervo vietti Satakunnassa. Hänen sukutaustansa oli Ruovedellä ja Vampulassa sekä osittain Puolassa. Syntyminen papin pojaksi ja myöhemmin pääsy ylioppilaaksi eivät enteilleet tulevaisuutta vallankumouksellisena sosialistina, puhumattakaan punaisen Suomen diktaattorista. Ylioppilaaksi Kullervo Manner pääsi Turun suomalaisesta klassisesta lyseosta. Ylioppilaaksi pääsyn jälkeen Manner hakeutui Helsingin yliopistoon lukemaan kreikkalais-roomalaista filologiaa valmistumatta koskaan maisteriksi. Kullervo Mannerta voidaan kuitenkin pitää oppineena miehenä, joka oli jo kotoa omaksunut sivistyneen ja muodollisen käytöksen. Nuoresta Kullervo Mantereesta tuli Porvoossa ilmestyneen liberaalin Uusimaa-lehden toimittaja ja lopulta apulaispäätoimittaja vuoteen 1904 mennessä. Porvoossa asuessaan Kullervo Mannerin mielipiteet ja hänen lehtikirjoituksensa alkoivat lähestyä liberaalista ajattelusta kohti työväen liikettä. Yhtenä vaikuttajana Kullervon ajatusmaailman muuttumiseen lienee hänen tutustumisensa tulevaan vaimonsa Olga Segeriin. Olga oli vahvasti mukana Porvoon työväen liikkeessä ja tunnettu feministi. Aloitettuaan seurustelun Olga Segerin kanssa, Kullervo Manner alkoi kirjoituksissaan kritisoida yhä enemmän vallitsevaa järjestelmää ja nostaa esille työväen asemaan liittyviä seikkoja. Porvarillisen perheen pojasta alkoi muodostua työväenliikkeen vaikuttaja. Vuonna 1905 Suomi sai yleisen ja yhtäläisen äänioikeuteen perustuneen eduskunnan, joka korvasi muinaisen epätasa-arvoisen säätylaitoksen. Eduskuntauudistuksen jälkeen sosiaalidemokraattinen puolue lähti valtaisaan kasvuun, siitä tullen eduskunnan suurin puolue. Puolueeseen liittyi kasvun myötä tuhansia uusia jäseniä, mukaan lukien Kullervo Manner. Samaan aikaan toimittajana hänen kirjoituksensa kovenivat jatkuvasti hänen hyökätessä erityisesti porvareita vastaan. Kullervo Manner kohosi myös Porvoon työväenyhdistyksen johtoon. Porvoosta Kullervo Manner siirtyi Helsinkiin, jossa hän alkoi työskentelemään Suomen johtavan työväen lehden eli Työmiehen toimittajana. Lehden toimittajiin kuului niin ikään Evert Eloranta ja Otto-Ville Kuusinen, joista kumpikin nousi punaisen hallituksen eli kansanvaltuuskunnan johtoon vuonna 1918 Suomen sisällissodan aikana. Lehden toimittajana Kullervo Mantereen nimi tuli tutuksi lehden lukijoille ja Manner tulikin valituksi SDP:n kansanedustajaksi vuoden 1910 vaaleissa. Tuore kansanedustaja Manner joutui pian vaalien jälkeen syytteeseen keisarin herjaamisesta ja Venäjän viranomaisten kritisoimisesta ja tuomittiin hyökkäävien kirjoituksensa vuoksi 6 kuukaudeksi vankilaan. Vasta kärsittyään tuomionsa pääsi Kullervo Manner aloittamaan todenteolla kansanedustajan tehtävänsä. Eduskunnassa Manner oli varsin näkymätön henkilö aluksi, mutta sen sijaan hän oli SDP:n sisällä jatkuvasti kiistelemässä Väinö Tannerin johtaman ryhmittymän kanssa. Manner ei hyväksynyt yhteistyötä porvaripuolueiden kanssa siinä, missä Tanner kumppaneineen oli yhteistyön kannalla. SDP:n sisällä kehitys kohti puolueen jakautumista maltillisiin ja radikaaleihin oli alkamassa. Manner oli yhä enemmän osana SDP:n vasenta siipeä kirjoittamassa kärkkäitä ja hyökkäiviä kirjoituksia. Vanhemmilleen Kullervon toiminta radikaalina sosialistina oli tyrmistys. Pappisperheen poika ajoi uskonnon opetuksen lopettamista ja oli mennyt naimisiin siviilivihkimisen kautta. Vanhempien paheksuntaa lisäsi myös Kullervon puheet sosialismiin siirtymisestä. Venäjän maaliskuun vallankumous pyyhkäisi tsaarin vallasta ja kumosi suurimman osan Suomen autonomian rajoittamiseen tähtäävistä laeista. Tilanne Venäjällä muuttui kuitenkin epävakaaksi, sillä valta alkoi loisua työväen neuvostoille
ja bolshevikit olivat halukkaita pääsemään valtaan. Venäjän armeijan yksiköiden kuri alkoi murtua ja sotilaat veljelivät bolshevikkien kanssa. Samalla Suomessa SDP lähestyi bolshevikkeja ja sosialistien yhteydenpito Helsingin ja Pietarin välillä kasvoi päivä päivältä. Maaliskuun vallankumous toi Suomen eduskunnalle valtaa takaisin ja SDP oli vuoden 1916 jälkeen maan suurin puolue. SDP:n Oskari Tokon johdolla muodostettiin senaatti, johon kuului sekä porvareita että sosialisteja. Kansanedustaja Kullervo Manner puolestaan nousi SDP:n äänien turvin eduskunnan puhemieheksi. Mannerin puhemieheksi valinta aloitti käytännössä Mannerin uran nousukiidon kohti Suomen diktaattorin asemaa. SDP ja eduskunnan puhemies Manner halusivat mahdollisimman nopeasti siirtää entisen keisarin valtaoikeudet Suomen eduskunnan käsiin, todeten, ettei Suomi ollut enää suuriruhtinas kunta. Vuonna 1917 SDP:llä oli enemmistö eduskunnassa sen pitäessä hallussaan yli 100 kansanedustajan paikkaa. Keisarin eli suuriruhtinaan valtaoikeuksien siirto eduskunnalle olisi tarkoittanut SDP:n vallan kasvua, sillä enemmistön turvin puolue olisi kyennyt saamaan läpi haluamansa uudistukset. Porvaripuolueita puolestaan kauhistutti SDP:n mahdollinen asema enemmistönsä turvin, ottaen huomioon SDP:n ja bolshevikkien kasvavan yhteydenpidon. Kullervo Manner totesi, ettei SDP kykenisi pitämään porvarien suojeluskuntia kurissa ilman Venäjän joukkoa ja vallankumouksellisten venäläisjoukkojen kanssa tulisi olla väleissä sekä pitää ne Suomessa. Samalla SDP halusi päästä eroon Venäjän väliaikaishallituksen vallasta. Käytännössä puhemies Manner ja SDP tähtäsivät Suomen itsenäistymiseen. Vuoden 1917 puoluekokouksessa eduskunnan puhemies Manner valittiin vielä SDP-puheenjohtajaksi, joka osaltaan kasvatti hänen valtaansa. Kesällä 1917 lähinnä SDP:n johdolla sorvattiin niin sanottu valtalaki, joka tarkoitti käytännössä Suomen itsenäistymistä. Puhemies Mannerin johtama eduskunta SDP:n enemmistöllä hyväksyi lain. Lakia kannattivat myös osa porvareista, kun taas osa porvarillisista edustajista vastusti sitä. Venäjän väliaikainen hallitus ei hyväksynyt valtalakia ja venäläisten määräyksellä eduskunta hajoitettiin. Hajoittamisen kannalla oli myös osa suomalaisista porvareista, jotka eivät halunneet vallan luisumista SDP:lle. SDP ja erityisesti eduskunnan puhemies Manner olivat tyrmistyneitä eduskunnan hajoituksesta ja valtalain kaatumisesta. Vielä enemmän kiukkua herätti joidenkin porvarillisten poliitikkojen vaikuttaminen eduskunnan hajoittamiseen. Puhemies Manner ei hyväksynyt eduskunnan hajoittamista ja uusien vaalien järjestämistä syksyllä 1917. Puhemies Manner päätti vaikka voimakeinoin jatkaa eduskunnan kokoontumista ja ainoastaan venäläisten santarmien väliintulo esti eduskunnan kokoontumisen. Santarmit onnistuivat estämään kansanedustajien pääsyn Heimolan taloon, jossa eduskunta tuolloin kokoontui. Tästä suivaantuneena Kullervo Manner ja muutama muu kansanedustaja marssivat Säätytalolle, jonne puhemies Mannerin johdolla murtauduttiin pitämään eduskunnan istuntoa. Enemmistö kansanedustajista ei kuitenkaan saapunut paikalle ja Mannerin protestiistunto kuivui kasaan. Lokakuussa 1917 järjestetyissä vaaleissa SDP menetti eduskunnan enemmistön ja puolue piti vaaleja laittomina väittäen vanhan eduskunnan olevan edelleen laillinen. Manner menetti eduskunnan puhemiehen aseman, joka meni uudessa eduskunnassa porvareille. Myös senaatista tuli täysin porvarillinen. Kullervo Manner ja monet muut SDP:n edustajat eivät välittäneet uuden eduskunnan päätöksistä, todeten lakonisesti koken uuden eduskunnan olevan laiton. Marraskuusta alkaen bolshevikit saivat kaapattua vallan Venäjällä ja Venäjä syöksyi kohti sisällissotaa. Leninin ja bolshevikkien pääsy valtaan pelästytti Suomen porvarienemmistöisen eduskunnan ja senaatin, jolloin porvaripuolueiden johtohenkilöt alkoivat toden teolla irroittamaan Suomea Venäjästä. Tällä kertaa
Itsenäistyminen sopi heille, sillä SDP oli joutunut vähemmistöön eduskunnassa. Syksyllä 1917 valta SDPn sisällä alkoi valua vallankumouksellisten henkilöiden käsiin. Kullervo Manner, Otto Ville Kuusinen ja Edvard Gylling olivat näkyvimpiä johtohahmoja. SDPn johtaman eduskunnan hajoitus oli vienyt toivon demokraattisesti toteutettavista uudistuksista. Bolshevikkien saatua vallan Venäjällä Suomen vallankumoukselliset alkoivat todenteolla valmistella aseellista nousua myös Suomessa. Yhteydenpito Venäjälle oli tiivistä ja Kullervo Mannerkin vieraili Leninin puheella Pietarissa. Tammikuun puolessa välissä pidetyn SDP:n puoluevaltuuston kokous oli viimeinen sysäys vallankumoukselle. Vallankumousta vastustaneet joutuivat paitsioon ja erosivat puolueen johtoelimistä. Samalla heidän tilalleen valittiin kiihkeästi vallankumousta kannattaneita henkilöitä. Päätös asiallisesta vallankumouksesta sinetöitiin. Joidenkin mielestä SDP oli pakko tukea vallankumousta, sillä paikalliset punakaartit aloittaisivat sen joka tapauksessa, jolloin valta saattaisi valuta ties kenen käsiin. Kun vallankumous viimein tammikuun lopulla 1918 puhkesi, muodostettiin Suomen kansanvaltuuskunta, jonka johtajaksi Kullervo Manner valittiin. Kansanvaltuuskuntaan nimitettiin myös muita tunnettuja vallankumouksellisia, kuten Mannerin vanhoja tuttuja Kuusinen ja Eloranta. Punakaartit alistettiin nimellisesti kansanvaltuuskunnan alaisuuteen, mutta käytännössä kansanvaltuuskunnan ote kaarteista oli heikko. Kullervo Manner oli vallankumouksellinen, mutta ei kaikkein kiihkeimmin sitä kannattanut. Esimerkiksi Otto Ville Kuusinen masinoi vallankumousta paljon Manneria enemmän. Manner ei myöskään kiihottanut punakaarteja ennen sotaa omavaltaisuuksiin, mutta ei tosin tehnyt juuri mitään niitä estääkseenkään. Kansanvaltuuskunnan johtajana Manner oli laatimassa valtiosopimusta Venäjän kanssa, joka tosiasiassa tunnusti Suomen itsenäisyyden ja lupasi vetää Venäjän joukot maasta. Manner oli myös kehittelemässä uutta punaisen Suomen perustuslakia, vaikka päätyä tämän osalta olikin Otto Ville Kuusisella. Lupaavan alun jälkeen sota kääntyi maaliskuulle tultaessa tappialliseksi punaisten osalta, valkoiset työntyivät kohti etelää. Manner kävi Tampereella kannustamassa joukkoja taisteluun, yrittäen kohottaa taisteluintoa. Kansanvaltuuskunnan johtajan kannustuksesta huolimatta Tampere menetettiin, rintama alkoi romahtaa koko matkalta. Saksalaiset nousivat huhtikuussa maihin Hangossa ja valtasivat Helsingin muutamassa päivässä. Kansanvaltuuskunta Mannerin johdolla siirtyi Viipuriin, jossa Manner piti päämajansa Viipurin linnassa. Punakaartin esikunnassa henkilöt olivat vaihtuneet nopeaan tahtiin ja ylipäällikkö Eero Haapalainen oli erotettu juopottelun vuoksi. Sotilaallinen päätöksenteko oli muuttunut täysin katastrofaaliseksi viimeistään Helsingin menetyksen jälkeen. Kuitenkin kansanvaltuuskunta ja erityisesti sen jäsen Oskari Tokoi uskoi Saksan joutuvan pian tappiolle maailmansodassa ja vallankumouksen leviävän Saksaan. Tämä olisi puolestaan Tokoin mukaan johtanut Saksan vetäytymisen Suomesta, jolloin punaiset joukot olisivat päässeet niskan päälle. Näistä uskomuksista johtuen taistelua päätettiin jatkaa. Katastrofaalinen sotilaallinen tilanne päätettiin ratkaista yhdistämällä punaisen Suomen sotilas- ja siviilijohto saman henkilön käsiin. Tämä tarkoitti siirtymistä diktatuurivaltaa, jossa valitulla Suomen diktaattorilla olisi vapaat kädet valtion johdossa. Kansanvaltuuskunta päätti Viipurissa 12. huhtikuuta nimittää Kullervo Mannerin Suomen diktaattoriksi. Mannerin nimittäminen diktaattoriksi ei punaista Suomea auttanut. Ne ristiriidat punaisten johtohenkilöiden kesken lisääntyivät. Osa johtohenkilöistä siirtyi vähin äänin Pietariin etunenässä, esimerkiksi Otto Ville Kuusinen, joka luikki hyvissä ajoin turvaan Venäjälle. Osa kansanvaltuuskunnan jäsenistä olisi halunnut sosialisoida yksityisomaisuuden Karjalassa sodan loppuhetkillä, mutta diktaattori Manner ei tähän suostunut. Lopulta 25.4. Manner ja monet muut punaisen Suomen johtohenkilöt päättivät jättää Viipurin ja paeta laiva saattuessa Pietariin. Pakomatka oli vähällä päättyä Viipurin saaristoon, jossa punakaartit pysäyttivät diktaattorin laivueen.
Oman johtajan pakenemista johtamastaan maasta ei katsottu hyvällä, mutta lopulta laivue pääsi jatkamaan matkaa. Pietariin Manner saapui 25.4. illan suussa. Monet etukäteen Venäjälle paineet punaiset johtajat olivat jo siirtyneet kaoottisesta Pietarista rauhallisempaan Moskovaan, jonne myös Manner jatkoi matkaansa. Mannerin kohtaloon Venäjällä palaan vielä toisessa videossa, jossa käyn tarkemmin läpi paineiden suomalaisten kohtaloita Neuvosto-Venäjällä. Kullervo Manner voidaan nähdä tyypillisenä 1900-luvun alun sosialistijohtajana. Hän oli koulutettu ja kielitaitoinen henkilö, joka oli hyvin perillä sosialismin teoriasta. Toisin kuin kaartilaisensa, jotka olivat usein työläistaustaisia ja vailla syvempää ymmärrystä sosialismista. Aseellinen vallankumous ei vielä kesällä 1917 ollut Mannerin tavoite, mutta olosuhteet loppuvuodesta ajoivat hänet vallankumouksen johtoon. Punakaartit olivat muuttuneet yhä väkivaltaisemmiksi ja toimivat omavaltaisesti. Lenin usutti suomalaisia vallankumoukseen. Puolueensa johtajana Mannerin oli liitettävä kumoukseen tai hänet oli sysätty syrjään. Kommunistiksi Manner muuttui vasta Venäjällä sisällissodan jälkeen.